Tellus lähetyskonferenssin kanavat on tosi mielenkiintoinen juttu. Ja ensimmäinen kanavaryhmä on tarkoitettu lähettäjille. Eli me tullaan käsittelemään siellä aiheita muun muassa, että jos mä haluaisin lähettää, mutta ei ole resursseja, ja löytämään erilaisia ja luovia malleja, miten seurakunta voi löytää resursseja siihen lähettämiseen. Vammalan helluntai-seurakunta kertoo yhden tarinan siellä. Sitten me tullaan kertomaan, miten voidaan kasvattaa uutta sukupolvea lähetysnäkyyn, lähetystyöhön ja yleensäkin Jumalan sytyttämiseen. Ja sitten me tullaan käymään keskustelua muun muassa Saalemin lähetysmatkatiimin ja siellä tapahtuneiden asioiden kautta ja kanssa. Ja sitten me tullaan kertomaan tässä kanavassa myöskin, miten me yleensäkin voitaisiin pitää lähetysintoa ja kasvattaa sitä seurakunnissa. Nämä tulee olemaan tämän lähettäjä-kanavapaketin aiheita.